Jó. Mondd el. Úgy van, hogy hát. Hát. Úgy van, melkein kollo. Jos saisin kollan kodissa. Se on niinku parasta mitä voisi sattua. Oikeesti. Parempi kuin triple, parempi kuin quad headshot. Siis mieti single collateral. Mä valehtelin niin vitosti, että mä oksan aika. Your weapon rank has been increased. Thank you. Siitä on paljon. Kiva kun tässä on näitä spawn killejä. Kolla. Mä sain kolla! Mä sanoin, että mä sain kolla! Vittu mitä ihmeellistä tässä on. Mitä helvettiä. Ja jees. Ai ai. Leave a like for this random juttu. Mitä vittua? Vittu. Vittu aukeesti.